Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan Brasiliaa. seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, ei pysty nopeasti. Tervetuloa Mikkelistä! Kokiksen juoja kaveri. Menossa Olli Hokkanen, terve. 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 Sä juot kokista. Kyllä. Ajattelit vetästä tämmösen 1,5 litraa tosta. Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? Että sä oot tämmönen kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa. Minuutissa. Sä oot lihava. No en niin kuin elämäntavasta. Mulla on tässä itselläni tämmönen päänahka TV:ssä. Vähän miltä tää tuntuu. Joo. Tämähän on Tää on tosi tulista. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin ei toi mitään niinku happapitosta on kyllä. Vai onko? Ei oo tietoa. Ei kyllä juoma. Niin, se on tarkoitus. Pari kertaa viikossa. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti mennä takarenkkaan parislasia yöksi, niin se on aamulla sillä enää mitään? Ei oo tietoa. Ei kyllä. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Ei oo tietoa, eikä oo tietoa pöydällä. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että kokista aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin. Sä oot nyt kyllä varmasti tehnyt tähän, paitsi että sä oot nuorin osallistuja täällä. Olet 3-vuotias. Semmonen ihanne aika. Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut. Ei oo tietoa. Ei kyllä. Kuminaamareita. 45 sekuntia. Mutta se sitten ihan Kuminaamareita. ja niinku isompi ja paksu Kehitysvammaista. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman Niin. hit. Pullo on tyhjä. Tervetuloa takaisin. Ja nyt, ootko valmis? Ei kyllä. Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa Ei kokista vielä. mahdollisimman nopeasti. Pöydällä. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei pysty juomaan. Upea suoritus. Kokis on. Niin, se on tarkoitus. No se tuli yllätyksenä silloin kun se alkoi, että Kyllä on. Ei kyllä. No niinpä on.